Valkut. Mä oon Saaga. Mä oon Iina. Mä oon Pauliina. Mä oon Kristiina. Nyt me ollaan syömässä ABC:llä ja täällä on ruokana, lihapullia ja perunapullia. Mitä te teette? Poikia. Näyttäkää vähän. Me ollaan nyt Vaasassa ja me mennään nyt treenaamaan. Päästiin meidän huoneeseen. Joo. Moi! Ja tervetuloa katsomaan meidän huoneen esittely. Ekana tässä on meidän eteinen. Ja seuraavaksi meidän vessa. Meidän vessa on tosi perus, mutta just hyvä. Seuraavaksi siirrytään tänne meidän makuuhuoneeseen. Eli tässä on iso, leveä sänky, jossa kelpaa olla. Ja seuraavaksi tässä on meidän meikkipöytä. Aika hyvä huone, vai mitä? Meillä oli äsken treenit ja ne meni tosi hyvin. Ja sen jälkeen me käytiin hotellilla ja saatiin hotellihuoneet. Ja nyt me Valkut ollaan menossa rekisteröitymään. Me pelotaan nyt totuutta ja tehtävää. Nyt on rekisteröinti tehty. Saatiin paidat. Nyt meillä on iltapalaveri. Oltiin äsken siis tosiaan iltapalaverissa ja me jo nyt saatiin sieltä kisapaidat. Ja nämä on oikeasti aivan ihanat. Mä rakastan tätä värimaailmaa ja sitä, että tässä on niin tommosia planeettoja ja tähtiä. Se on niin ihana yksityiskohta. Ja tää on niin söpö. Tää on ainakin mun varmaan lemppari. Ja joo, tää on ihan lemppari, mitä mä oon. Joo, ja täällä takana on tämmönen söpö tämmönen. Meillä ei siis ikinä varmaan oo ollut niinku kisapaidoissa. Koska kisapaidoissa ei ole melkein koskaan takana. Mutta tässä on tämmönen ready to niin tää on use. niin söpö, koska tässä niinku takana. Ja mun mielestä muutenkin paidot, missä on takana niinku yksityiskohtia tai jotain, niin ne on siis söpöjä. Niinku. Tää on muutenkin varmaan oikeesti hienoa. Ja tää on niinku, tää on ihana. Rakastan. Loppu äsken iltapalveri ja nyt me tultiin huoneisiin ja aletaan nukkumaan. Kaikki muut on nukkumassa ja nyt mekin mennään. Hyvää yötä. Moi, me ollaan nyt herätty. Kello on 6. Nyt me valmistaudutaan ja meikataan ja sen jälkeen me laitetaan hiukset ja glitterit ja pois. Nyt me käytiin laittamassa kisakampaukset ja timantit. Me ollaan saatu nyt laitettu meikit ja hiukset ja pian me lähdetään syömään aamupalaa. Moi! Me saatiin nyt tehty meidän hiukset. Ne on ihan tosi kivat. Ne on niin nätit. Ja nyt me meikataan ja me saatiin myöskin tämmöiset helmet meidän silmien ympärillä. Kello on vähän yli 8 ja nyt me tehdään tseppipyykkipoikia jokaiselle. Nyt eväiden esittely. Kornypatukka. Piltti. Kornypatukka. Piltti. Piltti. Okei. Vadelmainen piltti. Korne. Korne. Tämmönen uusi korne. Nyt me lähdettiin kohti kisapaikkaa ja meillä on 14.45 sitten kisavuoro. Mua jännittää tosi paljon.
Level 1 sarjaan. Liikuntaseura Pori ja Delight. Tässä ohjaa. Ja 9. sija. No niin, nyt kisat on ohi ja päästään kotia päin. Saatiin 8. sija ja me ollaan siihen itse ihan sikatyytyväisiä. Meille mahtuu mukaan yksi kielletty liike, mistä me ei tiedetty, mutta tästä kohti kevätnäytöstä. Nyt me tultiin syömään ABClle, me käydään edessä ja sit matka jatkuu kohti Poria.